Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Mä oon oikein aamuvirkkunen täällä. Lähes ajaan koiria. Kuudelta kävin lattaas koirat. Ja nyt sitten, on kulunut siis kello on nyt vähän yli 8. Laitan koirat sitten juoksoidakseen. Possu! Ja lähdetään treenaamaan! Ei. Nyt on kaikki koirat valjastettu. Aletaan laittaa valjakkoon. Senä nyt ei sitten. Ja eilen sit juoksuaitauksessa se on johonkin tölminyt. Niin se on toista jalkaan. Senähän nyt ei sitten voi tulla mukaan. Ja siis mua harmittaa todella kovaa. Koska mä oon oottanut, jes, että Senä saa aloittaa nyt treenikauden. Mutta mä otan sen siis mukaan. Mä paan sille valia, että mä otan sen tuohon mönkijän kyytiin. Mä tämän näissä valiassa sit pitää kiinni. Koska todennäköisesti tuossa alussa on ihan crazy. Senä on sinänsä helppo ottaa mukaan sitten, kun se pysyy vapaana sit siellä taukopaikalla. Riim! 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 Riim tänne! Possu! Possu! Riim! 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 Valmiina. Ja Senä on täällä. Se ei tuu menoksi. Täällä ollaan. Laikku minun sylissä. Mun hauikset on aivan hapoilla. Koirat juoksee hienosti. Maikku, älä viitti. Ois siinä nätistä. Sä osaat kyllä olla kyytissä. Vähän ehkä hankaluuksia tätä Senän kanssa täällä. Nyt tultiin kääntöpaikalle. Päästin Maikun irti tohon, niin saan paremmin sitten tehtyä tämän käännöksen. Mä laitan vielä kaasua. Ja... Okei. Okay. Kaasua niin päästään tuossa aika tiukka kurvi, niin ei tuu sitten mitään häppäninkiä. Lähti tonne. Kiva.
Nyt ollaan puolivälissä, eli 2,5 kilometriä ollaan tultu. Mulla on täällä vesiastiat, koirille ja vettä, niin mä tarjoilen ne nyt sit seuraavaksi. Miettikää, kun Ivalossa oli 30 astetta hellettä tossa viime viikolla. Mä näin jonkun ihmisen haskin kanssa pyöräille. Niin miettikää, että täällä on niinku 13 astetta lämmintä ja nää on ihan niinku läkähdyksessä. Miettikää, tai siis niin. Että koira voi saada lämpöhalvauksen, älkää missään nimessä lenkittäkö koiria kuumalla helteellä. Ne ei pysty hikoilla ja niiden tulee siis 100 kertaa enemmän kuuma kuin ihmisten. Et jos miettii, että itse lähdet juokseen 30 asteen helteellä ihan niin kuin täysiä, niin aikamoinen lämpö tulee kyllä. Ihmisillä on semmoinen hyvä ominaisuus kuitenkin, että me pystytään hikoilla. Kotona päästin maikunkin vapaaksi, nyt saa juosta kotia ja hyvin menee kyllä. Elikkä 5,2 kilsaa tultiin. Hienosti meni. Nyt mä haen nopeasti pennut tänne ja sitten päästelen koirien juoksuotakseen jäähyttelyä. Onko kuuma? Mikäs possulla on tullut siihen? Onko se purru kielen? Lentänyt ihan verta tänne. Näytäpäs. Ilmeisesti purru kielen, mutta ei siltä kyllä enää mitään vuoda. Kiljuset! Kivaa, hei! Pennu tekee ekaa kertaa koirat valjais, niin ne ihan haukkuu ja pelkää niitä, voi ei! Ketä ne on? Ne on teidän omia perheenjäseniä. Siiri, älä mene siihen, kun possu on vaan. Aivan karva pystys. Sä oot ihan kuolas kuuki, ee. Hei, voi että kuuki ja oikeesti sä aina. Täällä on jätkillä uimallas käytössä. Nyt mennään koirille viemään snacksit. Mulla on täällä tämmösiä valmiita näitä lihakuutioita, mitä mä tilasin. Eikö te... No. Doris. Sitse. Possu. Kodi. Jopi. Krystal. No, näytään ensin cream. Caramel. Disney. Ja diesel.
Hyvä. Noin, nyt kaikki koirilla on. Mä kun Doris pois. Doris haluaisi varmaan lisää. Joo, meppä pois. Mutta hei! Nyt meidän treeni oli tässä ja niin on tää videokin. Kiitos, että katsoit. Pain peukku ylös, jos tykkäsit. Muista tilata mun kanava. Me nähdään sitten seuraavalla videolla. Possu! Joten siihen asti, moikka!